Janne Niemelä ja Niko Tuoreniemi, meidän E-liiga-pelaajat. Tervetuloa haastatteluun. Kertokaa alkuun, ketä olette ja mistä tulette? Jes, eli minä olen tosiaan Janne Niemelä, niin kuin jo aikaisemmin tuli tuossa esille, ja pelaajan nimellä Nieppi ja Rovaniemeltä tunne. Jes, mä oon Niko Tuoreniemi, mä tuun Espoosta. Kyllä. Mistä lähti teillä kipinä pelaamiseen? No, se nyt oli silleen vähän ehkä vahinko tavallaan, että sitä tuli pelailtua tietenkin NRI, kun on jääkiekkoa harrastellut koko ikänsä ja sitten siinä huomasikin olevansa aika hyvä, niin sitä kautta aina ollut kuitenkin se kilpailullinen puoli itsessä, niin sitten sitä kautta alkoi kiinnostaa vähän enemmän niin kuin tosissaan pelaaminen. Jes, no nyt on kuitenkin koko pienen ikäni pelannut sitä sun tätä, mutta huomasin, että tässä rupesi pärjää ja muuta, niin varmaan viimeiset 8 vuotta enemmän tai vähemmän tosissaan pelaillut ties mitä. Kauan te ootte pelannut? Yleensä jääkiekkoilijoilta, jotka tuolla kaukalossa pelaa, niin kysytään aina sitä, että minkä ikäisenä on aloittanut. Nyt jos virallisesti sanoisitte, että kauan olette pelannut nimenomaan NRiä tuolla, niin mikä on semmoinen vuosimäärä? Kyllä muistan niin kuin ihan pienestä, joskus ala-asteen alussa jo sai sen pleikka kakkosen vanhemmilta ja silloin jo muistan, että pelailin, mutta sitten just tuossa 2017 siitä tuli sitten jollain tavalla enemmän ehkä vakavampaa ja siitä enemmän ja vähemmän tosissaan sit siitä asti tullut pelailtu. Kyllä. No mä muistan, siis mulla on NRI 2001 leikka ykköselle, mitä mä pelasin niin kuin ihan ekana sitten. Mut niin kuin enemmän tosissaan, suurin piirtein semmonen varmaan 8 vuotta, 7 vuotta. Sillä oli aika pientä verrattuna tähän, mutta. Ja koko aika kasvava ala. Minkälaisia tavoitteita teillä on eSportsin saralla? No, en mä tiedä silleen varsinaisesti, onko semmoista erityistä tavoitetta, mutta just se, että pystyisi niinku oikeasti pärjäämään ja olemaan siellä ihan parhaiten joukossa. Ja on siinä nyt ihan hyvin onnistuttu kuitenkin, kun on päässyt tätäkin liigaa pelaamaan, jossa nyt on vaan muutama 10 pelaaja Suomesta, mutta kuitenkin, että vielä pääsisi sinne ihan taistelemaan mestaruudesta, niin se olisi kyllä siistiä. No ei kyllä varsinaisesti sinänsä mitään tavoitteita. Tietenkin olla mahdollisimman hyvä tässä touhussa ja niin kuin Nieppi sanoi, että nyt me ollaan tässä, ei tässä ole kuin parisenkymmentä, 30 pelaajaa mukana, niin ollaan me jotenkin tässä onnistuttu, mutta mitä enemmän tätä saa tehdä, niin sitä parempi. Kyllä, toinen Espoosta ja toinen Rovaniemeltä, niin miksi KK? No mun mielestä on tyylikäs seuraaja, just niin kuin on päässyt vakiinnuttamaan sen paikkansa liigassa ja just hieno nähdä nyt, että kulkee tuolla kaukalossa ja viime kaudellakin olisi ollut pudotuspelit, mutta ei sitten päästy koronan takia pelaamaan toivottavasti tällä kaudella. Kyllä, se on just näin, että hienosti vakiinnuttanut paikkansa ja kulkee tosi hyvin liigassa. Niin sein oli nyt painavimmat syyt. Ja kulkee ihan kivasti myös E-liigassakin. Toki aina voisi vielä mennä paremminkin, mutta ihan jees, sanotaan näin. Pelaatteko te pelkästään NRiä vai mahtuuko muita pelejä tällä hetkellä sinne teidän repertuaariin? Ei silleen hirveästi tule. Jonkun verran tietokoneella tulee pelattua CS, mutta se on sitten vähän enemmän semmoista. Kavereiden kanssa silloin tällöin käydään vähän pelaamassa, että se ei ole niin totista, että sitä pitäisi pelata niin paljon, että siinä pääsisi siihen tasolle, missä on tällä hetkellä NRissä. Joo, no vähän sitä sun tätä tulee pelattua kaikkien kavereiden kanssa, mutta se on just vähemmän tosissaan sitä, että FIFAa tulee jonkun verran, mutta siinäkään mä en ole niin hyvä, että pysyttelen tosiaan NRissä. Kyllä. No mitä te haluaisitte nyt sitten sanoa semmoisille ihmisille, jolle tämä e-urheilu, e-sports on vähän tuntemattomampi puoli? Esimerkiksi minä täällä kameran toisella puolella sanoinkin teille aiemmin, että mulle konsepti on todella vierasta edelleenkin, että tekin pääsette mua tässä matkan aikana opettamaan. Niin mitä asioita te haluaisitte tämmöisille ihmisille sanoa tästä lajista tai pelaamisesta tai muuten? No joo, siis onhan se ihan fakta, että kyllä se varmaan jollain tasolla kuulostaa vähän hölmöltä, että pelataan videopelejä, mutta se just, että siinä on se kilpailullisuus ja esimerkiksi just NHL-pelinä, niin kuitenkin konsepti on se, että pelataan jääkiekkoa ja sitten just se, että siinä varmaan tulee niin kuin lyhyemmässä ajassa niin enemmän tapahtumia, että se on niin kuin silleen tapahtumarikkaampaa, että jos yksi matsi kestää vaikka 20 minuuttia, niin sitten siinä on niin kuin enemmän tapahtumia kuin se, että sä katsot sitä jääkiekkomatsia sen 2,5 tuntia, ei siis niin kuin tietenkään mitään siltäkään pois, mutta niin kuin, että semmoinen tietty intensiteetti ja semmoinen. Toi on just hyvä pointti, että siis niin kuin matsit esimerkiksi meillä on huomattavasti lyhyempi kuin oikea jääkiekkoottelu. Ainakin noin, mitä on nyt näytetty tuolla lähetyksissä, niin tapahtuu ihan hirveä määrä tilanteita, maaleja koko ajan jotain. Ja se nyt
se ei vie niin paljon aikaa muutenkaan, että jos sanotaan, että jos sä katsot vaikka yhden matsin, niin se on parikymmentä 30 minuuttia, se on siinä. Ja loppuun vielä semmoinen kysymys, että koetteko te itse, että e-urheilu on urheilua, koska tästähän on suuri yleisö myös joskus vääntänyt, niin koetteko te, että e-sportsi on nimenomaan urheilua? No, mun mielestä se voidaan laskea urheiluksi siinä, niin kuin missä moni muukin laji, että on paljon urheilulajeja, jossa ei ole sitten niin se liikunnallinen osuus, että kyllähän sun pitää osata mekaanisesti tiettyjä juttuja, silmäkäsikoordinaatio ja kaikki niin kuin muodostuu, mutta just, että ei sitä liikuntaa voi kuitenkaan sekoittaa. Joo, kyllä sanoisin, että niin kuin urheilusta menee, mutta just toi, että ei välttämättä niin hirveän liikunnallinen suoritus, mutta kuitenkin mä sanoisin, että menee urheilusta. Ja sitten vielä lopuksi tiedetään, että KK:kin junioreissa, jääkiekkoa pelaavissa junioreissa on niitä, jotka aika paljon sitä pleikkaa pelailee, niin minkälaisia terveisiä tai vinkkejä näille nuorille tulevaisuuden e-sports-pelaajille haluatte lähettää? No, ehkä just se, että niinku, vaikka välissä harmittaa hävitä, niin sitten pitää kuitenkin pää mukana siinä, tai että ei ala hirveästi hermoilemaan, kun kuitenkin siinä pystyy niin paljon kehittymään. Ja just se, että jos jaksaa vaan pelata tarpeeksi, niin varmasti sieltäkin löytyy hirveästi taitavia pelaajia. Ihan jääkiekon kautta pystyy saamaan niin paljon just vaikka NRin pelinä, että sulla on yleinen ymmärrys sun muu niin korkeasti. Kyllä, esimerkiksi toi, että oikein jääkiekon kautta voi saada paljon niin kuin hyviä ideoita ja kaikkea muut siihen NRiin. Ja se, että jaksaa pelata. Se, että hävii, niin se nyt ei ole maailmanloppu, että sä sit opit siitä jotain toivottavasti, että kunhan vaan jatkaa sitä ja koittaa jotenkin päästä johonkin turnauksiin tai johonkin mukaan, mihin vaan ikinä kerkeä ja sitä kautta kyllä se sitten lähtee. Kyllä, kiitos haastattelusta ja ei muuta kuin tsemppiä KK:n E-liiga Taipaleelle ja muutenkin tulevaisuuteen. Ehkä me kuullaan teistä sitten vielä toivottavasti ainakin tulevaisuudessa. Ehkä te olette juuri niitä Suomen uusia e-sports-tähtiä. Kiitos. Kiitos.